Hirvii. Hampaaton läski on syömässä täällä pirkkarillaa, niin porsaan ne kaslerlonkku. Ja tuossa minä sen tuolla uunissa ihan itse käytin. Joten ruvethanpa sieltä leikkaamaan palasta. Noin. Ja annethanpa sille vähän blowjobia ensin, ettei ien pala. Oikein maukosta kasleria. Kyllä taas veke tiedä mitä menettää. Ehkä aavistuksen sitkeitä, mutta maku on kyllä hyvä. Tähän vielä jotain tulista soosia heittäisi päälle, niin olisi vielä parempi. Kyllä vaan minä olen nyt oikein kova nälkä. Pitää nyt tyytyä vaan tämmöiseen maistelupätkään ja syödä tämä sitten illemmalla pois. Tämä maku oli ihan hyvää, niin annethan tälle arvosanaksi 4/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän maitoa. Tekipäs se höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.